Mitä vaatii päästä huipuun? Mikä on riittävä? Olenko tarpeeksi hyvä? Sä voitat jotain ja ylität itsesi, mutta se ei koskaan riitä ennen kuin olet huipulla. Mitä vaatii päästä huipulla? Välillä sä joudut muistuttamaan itseäsi siitä, että mä olen riittävä. Taistele, taistele, taistele. Mihin tämä kaikki riittää? Otan siitä selvää. Mä oon Topias Palmi.